Moi, mä olen Eva Tavasoli. Mä olen hyvinvointialue- ja kuntapoliitikko Vantaalta. Mun mielestäni me ehdottomasti tarvitaan lisää Crush-tapahtumia. On ollut aivan mahtavaa, että mä oon päässyt tutustumaan erilaisiin tasa-arvon puolustajiin ja verkostoitumaan ihmisten kanssa, kuulemaan heidän ajatuksiaan ja oppimaan heiltä uusia asioita. Mä oon takuun varma, että juuri tämän kaltaisissa tapahtumissa myöskin parhaimmat ideat syntyy, joiden kautta me voidaan lähteä parantamaan tasa-arvoa Suomessa entisestään. Se asia, minkä mä haluaisin muuttaa, on se, että me kuvitellaan, että tasa-arvo on Suomessa valmis. Suomi on kärkimaita tasa-arvon edistämisessä, mutta meillä tasa-arvo ei todellakaan ole valmis. Esimerkiksi tässäkin maassa tapahtuu todella räikeitä ihmisoikeusloukkauksia, kuten kunniaan liittyvää väkivaltaa, tyttöjen sukuelinten silpominen ja paljon muitakin ongelmia, joihin pitää puuttua, eli ei ummisteta silmiämme näistä.